Perinteinen suomalainen lähtökohta huippu-urheiluun on ollut se, että jos sulla on rautainen kunto ja lajitekniikka on kunnossa, niin sen jälkeen mestaruus tulee, oli mikä oli. Mutta maailmalla on jo pitkä aikaa sitten ymmärretty, että tämä ei riitä mihinkään, jos et itse kilpailussa saa itsestäsi parasta irti. No kutsutaan tätä ominaisuutta sitten psyykkiseksi puoleksi tai henkiseksi kantiksi tai mentaaliharjoitteluksi, niin se on se asia, joka useimmiten ratkaisee sen, että kuka ottaa mitalit. Offseason etsi käsinsä Pohjoismaiden parhaita psyykkisiä coacheja ja otti vähän selvää, että mistä tässä on kyse. Johan Falby on ruotsalainen urheilupsykologi, joka on oman huippu-urheiluuransa jälkeen toiminut muun muassa maan jalkapalloliitossa ja Djurgårdenin pääsarjajoukkueessa. Tror du att publikum här som ser på kampen vet vad du gör för klubben? Nej, det tror jag inte. Det är nog inte många som gör. Det är en funktion som brukar finnas, men inte alltid. Mäkihyppyvalmentaja Mika Kojonkoski on jo vuosia puhunut henkisen valmennuksen tärkeydestä. Kojonkoski on onnistunut nostamaan maajoukkueen toisensa jälkeen aallonharjalle. Mikä tästä nyt on henkistä valmennusta? Että ainakin itse yritän edustaa semmoista ajatusta ja luoda sellaista kommunikointi- ja toimintakulttuuria, missä henkinen valmennus on osa ihan sitä arkipäivää, eikä se tunnu niin erikoiselta henkiseltä valmennukselta. Ruotsissa psyykkistä valmentautumista ei tarvitse erikseen perustella ja puolustella. Henkisen puolen valmistaminen kilpailutilanteeseen tapahtuu monella eri tavalla yksilöllisesti. En del saker är ju kanske bara att de har behov av att prata. Aha. Och andra saker är att man kanske vill gå in och börja påverka olika saker som självförtroende eller någonting i miljön med samarbete med olika personer. Eller det kan ju vara i princip vad som helst, så det varierar ju väldigt stort. Okei. Minkälainen maine sun mielestä henkisellä valmentautumisella ja mentaalipuolella on? No se on just näin, että jotkut urheilijat on sitä mieltä, että ei he tarvitse mitään, että ei ole päässä vikaa. Min erfarenhet säger att det är de som har mest att jobba med som är mest skeptiska. Mutta mun mielestä kuitenkin henkinen valmennus on menossa koko ajan parempaan suuntaan ja se tunnustetaan, että sitä tarvitaan enemmän ja enemmän. Alltså hur vanlig är det att en idrottare har en mental coach? Ja, 2004 så hade ungefär 60% av de individuella idrottarna i Sveriges olympiska trupp då. 60%? Ungefär 60%, ja. I lagidrotter så är det färre, man brukar väl säga någonstans 10-20%. Jag vet i allsvenskan i år i fotbollen på herrsidan så är det väl, det var i början på säsongen 3 och nu är det väl en 5-6 som har, när det börjar få problem då ska man ha in en shrink. Apua siis haetaan, kun ollaan vaikeuksissa. Kuulostaa tutulta. Mutta on tähän toinenkin lähestymistapa. Niin kuin yksi mainikas norjalainen jalkapallon valmentaja on 8 kertaa Rosenborgin Champions Leaguea vienyt Nils Arne Ecken on todennut, että silloin kun asiat menee hyvin, niin silloin urheilijoita voi todella haastaa. Antaa vähän negatiivista sittiäkin sinne ja pistää ylittämään itsensä. Silloin kun menee huonosti, niin ei ole sen aika. Myöhemmin tässä ohjelmassa urheilijoilta kysytään henkisestä valmentautumisesta. Aika amatöörimäistähän se 80-luku oli. Ennen katkoa nähtiin, kuinka Johan Falby ja Mika Kojonkoski puhuivat henkisestä valmennuksesta. No nyt päästetään ääneen urheilijat ja mukaan mahtuu niin vanhoja maailmanmestareita kuin nykyisiä maailmanennätysmiehiä. Mitä noin henkinen valmistautuminen sulle yleisesti ottaen merkitsee? No se on semmoinen juttu, mitä ei mun mielestä kannata vähätellä nykyaikana. No kyllähän se on oleellinen osa suoritusta itse asiassa loppujen lopuksi varmaan sitten siinä vaiheessa ratkaisee vielä kilpailutilanteessa enemmän kuin mikään muu. Että jos ei se puoli ole kunnossa eikä luota siihen tekemiseen, niin eipä sillä paljon väliä, mitä siellä on sitten tullut fyysisellä puolella harjoiteltua. Fyysinen kunto ja hyvät harjoitukset, niin nehän on semmoista parasta henkistä valmistautumista. Jos ajatellaan, että tällä hetkellä, tai jos sanottaisiin, että tällä hetkellä tuo henkisen valmentautumisen tila suomalaisurheilussa, jos sanotaan kohtuullinen tai hyvä, niin mitä sanoisit 80-luvusta? Sanoisin, että se oli vaillinainen. Toisaalta annan myöskin sitten valmentaja Leo Puusalle
paljon arvoa nimenomaan henkisenä valmentaja, motivaation, innostuksen ja sen näkemyksen ylläpitäjänä, joka on ehkä niin kuin kuitenkin sit se henkisen valmennuksen pääasia, että urheilija päivästä toiseen jaksaa motivoitua laadukkaaseen ja riittävän kovaan harjoitteluun. Mäkin olen tässä itse asiassa nyt viime syksystä lähtien niin ihan ottanut tällaisen henkisen valmentajan niin sanotusti, että vielä toki on niin kuin aika alkutaipaleilla se yhteistyö, mutta että on se ihan hyvä, että niitäkin asioita käy samalla tavalla läpi kuin kaikkia muitakin asioita. Ja ihan tosiaan tietoisesti niin kuin harjoittelee ja miettii niitä juttuja, että ei se niin kuin itsestään tule. Ehkä yleisin, jopa Suomessa laajalti käytetty henkisen valmentautumisen muoto on mielikuvaharjoittelu. Visualisering kan man använda på många sätt. Dels då för att försöka hindra stress eller för att förbereda sig på olika scenarier eller för att träna teknik och så vidare. Så där försöker vi hitta metoden då, eller vad är det vi ska träna på. Aha. Och om det då är att förbereda sig för en tävling så kan det ju vara att skapa bilder då kring hur man tänker sig att det här ska utvecklas. Och normalt sett, en som inte har provat förut, då brukar man lära lite avslappningstekniker först för att komma ner i ett bra tillstånd. Och sen efter det så kan man då skapa olika typer av bilder. Att man lyckas, att man känner sig stark, att man kan se sig själv när det känns som allra bäst. Och det viktiga där är att man kopplar till inte bara bilderna utan att man också har känslor och tankar och upplevelser med i den här bildspelet som man spelar upp. Ihan joskus on ja nuorempana varsinkin käytin mielikuvaharjoituksia ja jossain vaiheessa sitten se meni ehkä ylikin. Ja tosiaan se mielikuvaharjoitteluhan nyt tulee jo oikeastaan aika automaattisesti, että sitä tulee tehtyä niin kuin ihan paikassa kuin paikassa. Mistä sä keksit, tai ajattelit, että tämä olisi se juttu? Tämä on ihan kaikenhan on jokaiselle ampujalle kerrottu niin kuin maajoukkueessa ja noita, että pitäisi tehdä ja jokainen on varmaan kokeillut, mutta kaikki ei ole nähnyt sitä hyväksikään hommaksi sitten. Ja sä oot? No, kyllä musta omasta mielestäni on aika paljonkin hyötyä sitä. Vaikka ruotsalaiset ovatkin tällä alalla edellä, annetaan viimeinen sana suomalaisille. Kaveri istuu yksin puomilla ja se on täysin itsensä kiinni kanssa siellä ja se on täysin itsestä kiinni, että miten tässä mennään ja pieni epäröinti voi tuhota sen koko homman. Miten sä siinä pitkässä prosessissa voi tukea sen urheilijan itseluottamuksen kasvua niin, että hänellä on rauhallinen ja varma olo siellä puomilla, niin tämä on mun mielestä henkistä valmennusta, eikä se ole ei siihen tarvita välttämättä mitään erikoisia luentoja ja sektioita, että nyt hei sitten kaverit lattialle selälle ja nyt ruvetaan keskittymään ja harjoittamaan sitä mieltä. Se on mukana joka päivä aina kaikessa, mitä me tehdään. Mä en pysty tietenkään vertailemaan kenenkään muuhun, mutta se, että kilpailu käytännössä onnistuu paremmin nykyään, jostain kumman syystä. Mulla on parempi olo kisossa mitä nuorempana. Ja se on semmoinen kulttuuri ehkä, tietty kokemuksen kautta meikäläinen sen on oppinut, mutta ei mua kukaan siihen opettanut. Mutta voi olla, että mä en tiedä, onko me tämmöinen, että ei siirretä paineet Suomessa. Et ehkä, joskus tuntuu vähän siltä, että menee vaan pipariksi sen takia, kun ollaan suomalaisia. Just.